Moi! Aika korkea kyllä. Osmoilta on kiinni. No yrittää joo. Kukas lähtee juoksemaan? Nyt on joku kiinnitteli jossain. Tuo kokeilla. Koitetaan Osmo kokeilla. Kokeilla. No paha koita. Käy avun pakka. No niin, me väli vinkit tuolta. Hei, käy nyt. Kimi oli kattonut tätä homma menee. Tää menee silleen, että yksi ylös, sit plattinen siihen. Joo. Saa toisen. Ja sit kaksi kaveria kiinni sinne niitä käsillä. Ja hyppäät molempia käsin kiinni. Miten se eka menee köyttää? Jonkun pitää noista tausta-aikaan tuolla, niin joku joka on ylhäällä jo. Niin. Se on aika liukas. Olli voisi olla se. Hyvä Olli! Taistele! Jee! Arko sisään, se on kevyt. Oi tyylikäs, yhdenkäinen lähtevä. No nyt me päästään helposti. No niin, seuraavaa sisään. Tuo jalka ylös voisi olla tässä köydessä. Mene köyteen. Joo. Vähän aikaa vielä. Jonni menee. Jalka ylös. Kato, Batman. Mikä tulee? Mikko, hyvä! Oi, yes. Joku auttaa! Ottakaa ilmi! Ylös vaan! Hyvä punnerusvilkka sieltä! Tulee! Jalkaa yli! Tarjo jalkaa tänne sivulle! Jalkaa yli! Yes! Loistavaa! Sitten siellä on vielä Reponen vielä ylös! Ai vitsi! Olis joku tuolla hetkessä? Mä aivan... Joku menee! Kiitos! Siitä otti aika monta. Vielä kerran Mika, vielä kerran! Hei, tähän jees! Meneekö joku väliin? Mä oon ihan vituri. Kiitos Olli. Hyvin selvä. Se on tossa niinku viisukka ottaa siinä. Kyllä se vähän otti tuolla tuossa. Reponen tulee Vittu se oli hyvin kun sä veit sen yksin ylöstä. Mä vähän ihmettelen. Sieltä tulee Reponen ylös köyttä pitkin. Älä hyppää, muistakaa se. Don't jump. Hakee mulle kaljat! Mitä on näköistä? Tanja. Ja sieltä myös.